Ehdokkaat vuoden puhelimeksi ovat Apple iPhone 5. Ennestäänkin loistava iPhone suureni ja keveni viitosversion myötä. Näyttö ja kamera ovat erinomaisia ja näytölle mahtuu nyt lisärivi-ikoneja. Laatuvaikutelma on edelleen erinomainen. Nokia Lumia 920. Windows Phone uutuus sisältää monta oivallusta. Langaton lataus, hanskoilla käytettävä kosketusnäyttö ja optinen kuvan vakain ovat ominaisuuksia, joita kilpailijoilta ei löydy. Nokia PureView 808. Nokian erikoispuhelimessa on kaikkien aikojen paras kännykkäkamera. Mullistava kamera ja mikrofonitekniikka matkapuhelimeen pakattuna mahdollistaa erinomaiset kuvat, videon sekä äänenlaadun. Samsung Galaxy S3. Korealaisyhtiön lippulaiva Android on edeltäjäänsä verrattuna enemmän kaikkea. Isompi näyttö, lisää tehoa ja käyttäjien iloksi myös suurempi akku. Voittaja on Lumia 920. Oivaltavien ominaisuuksien lisäksi Nokian uusi lippulaiva on hivelevän kaunis sekä yksinkertaisesti erinomainen puhelin. Nokia-klassikko jo syntyessään.